2142 olisi kiva kokeilla, kun mulle se olisi sitä. Ai niin just. Jonilhan on se taas. Et olisikin sekin... luistaa se alle 10 euroa sieltä originista. Joo. Mulla bukaa se Titanissa ne sisätiot tänä välillä. Mä en tiedä bukaaks mun enää, mutta sillä aikana bukas koko ajan. Ja koko ton roundin aikana mä en ollut valinnut mulle spesialaatio, siis toho, missä on noin Magnum, se, ei kun, niin Magnum ja nää Protection ja nää. Se mulla ei oo siinä mitään. Tosi kiva. Mut tota, mikä joukku, mä oon venäläistä, mä otan sit AKS. Okei. Aina Magnum teki jotain järkevää. Hän juoksee mieltä, en valat tietä. Okei, nyt me ollaan venäläis, mitä nää huudot muistaa. Tietää vaan vihuppaa mua. Pahis. Okei, mä... Vittu, se osu tähän seinään mun takana. Osuma tuli muut. Vittu. Vittu, mä tuun venä. Ui paska. Mä en yli... Ai, täällä joku toinenkin korjaamassa. Missä se tulee? Mä en tiedä, mä en näe. Mä kyllä sain damagea sit itekin. Se tulee sivulta jostain. Vittu. Niinku tuot oikealta, sieltä päin. Aa, niin, joo, niin, no sit voi olla täysin mahdollista. Ei, se tulee sun vasemmalta. No nyt tuli vasemmalta, äsken tuli oikealta. Vieressä on tyyppi! Ai, vittu, sori. Lähellä, tää on mua päähän, mutta sä littasit sen tai tää sun höskä räjähtää sen vasemmalta tulee ainakin nyt tosi paljon. Mä joku... Tota niin, tommosen ihme rippon paska tapas. Ei tommoset pinni vaan tommosen oudon. Tuolta, nyt mä näin. Ja näin. No toi hifi, toi headset. Noista äänivalikoimista toi headset. Tota niin vähän semmonen hiilisempi tai semmonen on. Jaa. Ai jaa. Aha, sehän odotti mua siellä, niin. Tankin, no sä tapoit sun. Taas toi neljälle, meni sana aamu. Mun edes juoksi kaksi tyyppiä, siinä kello on yhdessä. Mua oikealle. Mä olin vaan ne omi vittu, mä kuolehan koko ajan. Tai kuolehan, kun saa osumaan enemmänkin. Ihan tossa sivulla. Tapa yhden. Hän luo enu itselleen siis. Mennään he mua, kysely. Korjaa vähän. Noni! Täällä on sniperi sitten. Oi paska! Onko se miina? Ei, mikä toi on? Häh? Miten se on ampunut nopeasti? Se ei ihan yhtäkkiä. Vittu, se on paska. Mutta olikohan siis joku toinen. Joku alternative, missä aina paska. En mä tiedä. Mä tein, kun oli välittömästi. Niin, mä huomasin itekin. Tässä pitäisikö munkin vähän kiusaa sitä? Onks toi tankki? Mikä toi on? Toi tankin romu. Miks on noin kirkas ja puhdas? Ampu. Toi ampuu totta sniperi tuo. Ei se niin kirkas. No se... No en mä tiedä. Ei se kovin kaunis kyllä kuitenkin. Täältä kuuluu amerikkalaisia. Jei, no tuolla ikkunassa ainakin. Siellä. Yeah.
olla sitten. Jotain ammuttiin päähän tossa meidän vieressä. Varmaan tuolla katolla. Aika huonossa paikka. Squadalleen spawnasta. Jätäs ylhäällä on joku sitten. Hyppäs mun viereen, ui perkele se. Vielä elossa puukotti, mut vittu mä en nyt sitten missä se on. Kiitos. Siellä on vielä kyllä porukkaa. Joo mä jotenkin kuvittelin. Vittakos se vitu kusipäävä. Puukotti mut ja kaikkee. Kuollit se vai? En. Mä nyt oon kuollu. Mä luulit se tuli mun perässä sinne ylös. Ei mä tulin toista kautta päältä tän takia. Missä mun kiit tuohon mun kiti? Mä haluunko? Haluanko sit tossa luot? Ei, mitä vittua ei ollukaan. No, onks mä vaan se on? Oh, varmaan. Leikis sä sit siellä? Mites toi? Saa tiikki toi takas. Eiks noin niinku noin tiketit tossa, kun tossa näkyy noi... Noitten... Siis meidän tikettien vieressä näkyy noi flagit. Noi... Niin. Neljät, niin eiks toi vähän niinku väärinpäin? Eiks toi B pitäis niinku olla toi toinen? Katso. Joo, mä katoin äsken. Joo. On vähän ongelmista. Missä ootte? Saisit A:lla. Joo, siellä päin. Mä sain yläotteen, kun mä sain spotattua tuon. Eikö se nähny mua? Mä haluun puukottaa se, ellei se nyt käänny ja tapa mua. Oi, mitäs mä tolleen teen? Vittu, sieltä tulee taas joku raskaampi ajoneuvo. Kaikki on insinööriä, meidän tunnistatte, että tässä on toi vitu hattu. Okei, mennä. Mua ammuttiin sit tosi paljon, hei, ihan tästä läheltä. Granaatin heittimellä ämmittiin, mut kuoliaksi. Osin kulman takas, on taas toi 4 leveä, se koko ajan ampuu mut. Just se, voi paska. Vittu oikeesti, ne hittää sen biistaat sen. Onks se suoraan päin näkö, mä iskin suoraan sen nenä ja sisällisen puukon. Siis se meni oikeesti suoraan sen naamaan se puukka. Keijä. Keijä. Mennä kaikki huti. Mä huomaan sen. Ja sit me ei tonkaan. Mä otankin tonkaan kiti. Onpas täällä vähän suojaa vittu. Sulla on vähän nopeampaa tänne. Mistä luodit? Ei tää lolluoti. Tuollasin kaikki maahan, kun mä sekoitin. Mitä? Tuot hei. Ja totta. Mä otan sen kiti. Mä nyt tulee luoteen. Tuolla vielä. Kuolin sitten. Veneellä on yksi. Kuoli. Ai se oli siinä. Eikö se kuollut? Vittu. What? Mitä saa elvyttää nyt saatana? Mistä se tipu tuli oikein? Mä nostin sen aikaisemmin, mä kuolin heti sen jälkeen 10 kertaa ja mä ehtin edes käyttää sitä. Siis snipu vai sun kitti? Snipu kitti vai mitä vittu? Niin tää kitti. Niin joo. Mä setin sit oikein. Vierusten sensori tässä mun vieressä. Eikö se on meidän? Niin, niin, mutta kun se piippaa niinku, että se hälyttää liikettä tällä hetkellä. Tässä on toinen. Nyt se loppu.
Mietin, missä se voisi olla. Missä mä olisin? Pistin mortari siitä lavin päällä, joka on siellä pääsis koko ajan kämppiin. Ihan hyvä, totta sitten delaa. Kuulen kyllä, että se paukkuu se. Jaa, no ei kai sit sitä vitu rekonia sit löydy. Paitsi nyt meni ehkä perä. No, siinä taisi ollakin. Tapoin sen Beldoo. Tää sen kitiin, mä pystyn täällä amputtunut kauas sitä loppuhäjystä. Ammuttuukin. No, enpä sit saanut. American steps to bad, blablabla. Mä haluaisin kokeilla sitä aavikokenttää, missä oli ne taistelukopterit. Ai niin sitä, joo. Tätäkään ei tullut kokeiltu pitkä aikaa. Mikä tää, ai tää, niin tää olis hyvä maa, ainakin mitä mä silloin pelasin. Yksin kylläkin silloin aikapäivistä. Niin mä sain tää Squad Repairs Opsin 15 pistettä. 100 Squad Repairsia. Ai jää. Sen mä sain. Onks se niinku, onks se Ops? Toi on pini, niin onks se niinku Ops? Vai mitä helvettiä? En mä tiedä. No joo, ihan sama. 66. No olipas